kotirallissaan ajavaan Ott Tänäkkiin. Ensimmäisen voittonsa virolainen tällä kaudella nappasi Kreikan MM-rallista, joka nosti hänet MM-sarjassa kolmanneksi vain 12 pisteen päähän Toyota Elfin-Evansista. Vuonna 2019 Ott Tänäk ajoi suvereenilla tavalla ralliautoilun maailmanmestariksi. Tuolloin näytti siltä, että laji on saanut uuden valtiaan. Toyotalta Hyundaille, sittemmin Fordille ja takaisin eteläkorealaistallin rattiin siirtyneen virolaisen edelliset kaudet ovat olleet kuitenkin vaikeampia. Mestaruuden uusiminen on jäänyt toistaiseksi haaveeksi, mutta matkaan on toki mahtunut myös huippusuorituksiakin, sekä kasvua niin ihmisenä kuin kuljettajanakin. It's a lot experience. You know how the people work and how the teams they are working. Obviously, I've been in different teams, so I've seen a lot, I've experienced a lot, and I think I'm actually very grateful for that. So I've enjoyed every part of my career, and I'm grateful for the experience I've had. Tänäkin on raudan kovaa. Ei luonteeltaan maailman helpoimpia tietenkään, eikä noin, mutta sitä ei silloin mitata, kun ratin taakse hypätään. Ja sanotaanko, että Otti on paljon muuttunut niin kuin niistä aikaisemmista ajoista, että oli aika töykeäkin välillä, mutta nyt sepä hymyäkin tulee välillä ja juttelee. Että kyllä se aina, Siberia opettaa, sanotaanko näin, kun aika saa ajaa. I think this year is also a new man in the sense that he's understanding and willing to, to be sensitive about the bigger picture and about also the other team members that are around him. So he's becoming more and more like, a complete athlete that also understands that it's a team game. Kuluvallakin kaudella alku oli vaikea, mutta nyt kuntopuntari sojottaa isosti ylöspäin. Tiedossa on, että Tänäkiltä löytyy avaimet, jota tarvitaan maailmanmestaruuden uusimiseksi. Of course, his speed is never been in question. Let's say super fast, and especially when he has a good feeling with the car, he's extremely fast, and he's a world champion for a reason. Let's say. Jos kilpaa joutuu ajaa, niin se on kovassa iskussa ja antaa kyllä kaikkensa, että semmoinen kova rallikuljettaja myös henkisesti, että sitä ei kyllä hetkauta mikään, ja jos on kilpailu menossa, niin on hököllä koko ajan. Nähtäväksi jää, toistuuko nämä ilon tunteet tänäkin leirissä kauden 2025 päätteeksi. Ott Tänäkillä on takana jo pitkä ura. Mitä hän on teidän mielestä muuttunut kauden 2019 mestaruuden jälkeen? No siis 19 se on vielä tietysti, mä tunnen aikaisemmilta vuosilta, kun ajettu samassa tiimissä, niin siinä on ihan valtava kehitys tullut kokonaisvaltaisesti siihen, että on ollut aina tosi itse semmoinen, että näin on ainut oikea tapa tehdä niitä asioita ja menee ihan 110% sitä kohti kaihtamatta mitään keinoja siinä, että 19 vuoden jälkeen mun mielestä oli edelleen havaittavissa vähän sitä jopa ylimielisyyttä. Mä kokisin sen niin, tai ei ylimielisyyttä, kun hän on ollut aina erittäin nopea, että oikeutetustikin on ylimielinen, mutta sitten se näkyy sillä tiimin toiminnassa sillä tavalla, että ottaa kyllä ihan kaiken, mitä otettavissa on tiimistä ja ei välitä tiimikavereista. Että se on mun mielestä parantunut jonkun verran. Edelleenkin on kyllä hyvin itsensä tunteva. Ja edellinen Hyundai-visiitti, se oli vähintäänkin yhtä värikäs. Miten tämä nykyinen eroaa kausista 20-22? Tämähän eroaa paljonkin, eli mun mielestä niinku se, mitä toi Kankku tuossa hyvin sanoi, niin se 19 mestaruus. Sitten mitä urheilijoille käy, että kyllähän se pissa nousee päähän. Ja se vie ylimittas sen pissan nousun sillä, että tehtiin kauhea sopimus sinne Hyundaille. Ja sitten heti ekassa kisassa niin Monte Carlossa se kammomälli siihen. No tästä jatketaan, niin se tilanne on nyt täysin eri. Sitten mitä vielä henkilökohtaisessa elämässä on tapahtunut. Käytiin Fordilla, ollaan käyty ja nyt se tuli sitten palas niin nöyrempänä vielä niin tonne Hyundaille ja nyt se tekee sitä työtä niin kuin uudestaan siellä ja elämäntilanne, kokemus, niin kuin meitä kaikkia, niin kuin Oliveria, niin kuin ketä tahansa, niin kyllä tuommoinen 6 vuoden putki, niin kyllä se meitä myös ihmisenä muuttaa ja sitä se on muuttanut tohon suuntaan ja nyt se fokusoi myös tiimiin niitä asioita enemmän. Tänäk on edelleen hyvin motivoitunut ja hän on myöskin nälkäinen kuljettaja ja hän haluaa voittaa, niin mikä selittää sen?
No mun mielestä se on lähtöisin niin peruslähtökohta Saarenmaalta hyvin silleen, että ruokaa on ollut ja muuta ja katto pään päällä, mutta hyvin alkeellista olosuhteista ja isän kanssa hommattu se rahoitus siihen ensimmäiseen VV-golfiin ja itse rakennettu ne autot silloin niin kuin suoraan sanottuna omalla selkärangalla se ensimmäinen askel on pitänyt silloin 15-18-vuotiaana tehdä, että missä sitten osoitti sen nopeuden. Sitten sai Marko Märttinin vähän taakse, mutta mun mielestä se periksi antamattomuus ja se motivaatio rakennetaan siellä, että sä oot niin paljon laittanut siihen lajiin jossain vaiheessa itses likoon, niin se kantaa yleensä tosi pitkälle, että siellä on se pohjusta kunnossa. Ja sitten ei anna periksi niissä vaikeissa paikoissa, kun tietää, mitä tää tänne huipulle nousu on vaatinut perheeltä ja itseltä. Absoluuttista nopeutta kun mitataan, niin tänäkin on ehdottomasti sarjan parhaimpia. Niin mikä sun mielestä, Janne, on tänäkin vauhdin ja nopeuden salaisuus? No tuossa on niinku semmoisia justiin niinku absoluuttista nopeutta ja kilpailutilanne, niin edelleen mä pidän, että eihän se mikään auton säästäjä ole. Hei stop siellä! Voit voittaa ralliviikonlopun 2 Jyväskylään tai muita palkintoja. Seuraavasta oikeaan ja sieltä löytyy oikea. Kamuks. Että se on myös semmoinen sääntö numero 1, että kyllähän aina vehkeet hajoaa, kun se vetää, mutta se vetää kaiken yli, että niin, jos siinä on pikkunenkin mahdollisuus, että mä voin voittaa tämän kisan, niin mä voitan. Että se on sellainen, mikä siitä huokuu läpi, että joka kerta, jos se mahdollisuus tulee, niin se käyttää sen. Ja vaikka se on 40 sekkaa perässä, niin se yrittää sitä voittoa edelleen. Se ei anna ikinä periksi mun mielestä. Jos se on 40 sekkaa viimeisellä pätkällä, silti vetää sen viimeisen pätkä täyttä. Vaikka se periaatteessa ei olisi mahdollista, mutta kun muille voi käydä jotain. Joo. Jatketaan Vistan puolelta. Juho Kokko on siellä valmiina. Miltä tänäkin kausi näyttää kuntopuntarissa? No, 3 edellisen sorakisan kuntopuntarissa tänäkin kausia näyttää itse asiassa aika lailla erinomaiselta. Eli tosiaan 3 edellistä sorakisaa. Sebastian Ogier, osa-aikainen kuljettaja, on tässä tilastossa kärjessä, mutta niin kuin nähdään ainoastaan 2 pisteen ero Ogieria tänäkin välillä. Ja tohon voidaan oikeastaan vetää viiva. Kaksikko täysin ylitse muiden. Sen jälkeen tulee Kalle Rovanperä, joka vähän sellaisella omalla maallaan. Ja hallitseva maailmanmestari Thierry Neuville, kun mietitään, että miksi hän on näin iso takamatka tällä hetkellä mestaruustaistelussa. 3 edellistä sorakisaa, ainoastaan 37 pistettä. Kärki menee täällä, tämä kaveri vielä toistaiseksi osa-aikainen, mutta tämä on kuitenkin ensimmäinen koko kauden ajava kuljettaja. Eli aika valtaisa ero. No, sitten jos katsotaan näitä sunnuntai-pisteitä, joita siis nykyisin on tarjolla 10 kappaletta osakilpailupisteiden lisäksi, niin sitten taas Oittanäk pitää omat asetelmansa, mutta Kalle Rovanperä ainoastaan pisteen verran vähemmän kuin Oittanäk sunnuntaisen 3 edellisen kisaan. Ja jos se viiva vedetään tohon, niin tällä kertaa viivan alapuolelle jää Sebastian Ogier. Ja MM-sarjan kärjessä oleva Elfyn Evans 9 pistettä ainoastaan 3 edellisestä sunnuntaista, mikä siis tarkoittaa 3 pistettä per sunnuntai-ajopäivä per kisa. Eli ihan valtaisa ero. Ja nämä on ollut niitä paikkoja, millä maailmanmestaruustaisteluita on ratkaistu. Niin Kalle Rovanperä, niin Oittanäk on tehnyt uransa aikana myöskin tuon saman tempun. Joten kyllähän tuossa nyt aika merkittävä ero voidaan pitää. Ja tänä 3 edelliseen osakilpailuun on ollut palkintokorokkeella. Joten kyllähän tämä kertoo sitä, että kaikki sujuu, ralliautoilu tuottaa, antaa itse lajille paljon, laji antaa takaisin. Mitä mieltä? Kyllä. Ja tässä kuntopuntarissa me siis nähtiin, että sorakisoista tänäkin saldo on tällä hetkellä 2, 2, 1 ja nyt Virosta tulossa 2. Niin minkä takia teidän mielestä just sorakisojen alettua niin kuin tänäkin on saanut näin hyvän vireen päälle? No lähtöpaikka on ollut hyvä, tai siis että se on aina vähän, että onko se ansaittu vai ei, että se lähti sillä tavalla kausi, ei alkanut mitenkään loisteliaasti, että ei tullut huippusijoituksia Montesta, ei Ruotsista, ei Keniasta, ja sitten oli taas siellä 4. ja 5. paikkeilla, niin sitten pääset siitä 4.–5. lähtemään aina näihin kisoihin, ja ne erot oli sen verran isot, että sulla on ollut aina kohtuu hyvä lähtöpaikka. On toki vauhtikin ollut hyvä, mutta siis vauhti on kohdallaan muutenkin, ei se pelkkä lähtöpaikka sitä sijoita, mutta se on vähän helpottanut sitä nousua nyt tähän tilanteeseen. Kuinka paljon tänäkin hyvyydestä voidaan laittaa Hyundain auton piikkiin ja kuinka paljon annetaan kiitosta taas itse kuljettajalle? Kyllä mä antaisin kuljettajalle vähän enemmän, että eihän toi mikään maailman luotettavin kampeo taas ollut, että
Että niin, mutta kyllähän se on sitä itsekin sujuvasti hajottanut, mutta nyt on kaikki natsannut ja tämä on se kultakausi, niin kuin mikä on rallissa aina. Et nyt vielä nämä 2 kisaa, Viro loppuun, Suomi loppuun, sen jälkeen me nähdään, ketkä on oikeasti siellä mestaruustaistossa. Mä muistan sen keskustelun alkuvuonna, kun Evanssi oli kauheassa karussa, mutta niin katsotaan, mikä on Suomen jälkeen tilanne, niin sitten me nähdään se. Ja tänäkin on käyttänyt nyt sen niin kuin mestaruusvuotenaan, sekin kannattaa muistaa. Mestaruusvuotenaankin, niin se käytti just tämän ajanjakson parhaita. No tähän mennessä kuitenkin tänään on ollut koko tämän sarjan vahvimpia kuljettajia, niin teidän papereissa, onko se tällä hetkellä se kaikkein vahvin mestarisuosikki? No kyllä mun mielestä ihan ehdot, ei siinä ole niinku kahta sanaa, että ei sitä voi oikeastaan, mikä se niin on. No on. Joo. Yksinkertainen kysymys. On. No loppukautta silmällä pitäen, niin missä te näette, missä on ne tänäkin suurimmat haasteet? No kyllä se mun mielestä Janne tuossa äsken siitä autosäästämisestä mainitsi, että että kestääkö se siinä, että se hermo pitäisi ajaa vähän hiljempaa niillä huonoilla paikoilla. Että joka pätkää ei tarvitse voittaa. Ja siinä on ehkä vaan 2 kisaa, missä tää tulee niin oikeasti. Paraguay, Chile. Ei Chiilekään, niin, koska Chiilestä on Paraguay ja sitten se Kinderin yllätysmuna, mitä sieltä löytyy. Siinähän on enää niin kuin 2 semmoista, että niin, mitä sen auton säästelyn, että muutahan ollaan aika simppelillä ja tutulla maaperällä tää loppuvuosi. No kuka olisi pahin haastaja? Onko se Sebastian Ogier tänäkin? No kun mä en usko, että Ogier ajaa sitä loppukautta kuitenkaan. Mä en näe, että hän lähtee siihen mestaruustaisteluun, että kyllä se pitää Suomen, siis se akselilta Rovanperä Evans, se pitää löytyä.